tästä. Oi perkele, me pelästyin. Moikka vaan ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me pelaillaan Survivalia Löllökraftissa. Ja... joo. Me ollaan takaisin täällä. Täällä on... jonkinasteinen päivä, yö, ilta joku. Me pelaillaan... versio 1.13.1 ja täällä on tosi huono FPS, koska täällä sataa. Mutta... ei haittaa, koska... se FPS paranee tosta vielä. Se tulee olemaan siinä 20 paikalla niinku silloinkin, kun mulla on Optifine. Eli tänään pelaillaan ilman Optifinea Minecraft 1.13. Ja... joo. En mä tiedä. Otettaisko täältä Ironia ja... en mä tiedä. Jatkettaisko ihan huvikseen tylsyyttämme luolen seikkailututkimusta vai... vai mentäskö me veteen seikkailemaan? Semmonen meriseikkailu. Oho, mikä tuo on? Aa, inksakki. Meinasin koittaa zoomata, mutta eihän pysty zoomata. Oh god. Tää tulee olla ihan kiva. Tähän soihtuu jonkin verran tästä matkaa me varten. Otetaan nyt kaikkea kivaa tavaraa mukaan. Laitetaan oven paikkaa tosta. Okei, meillä on 5 ironia mukana. Nyt 7. Me tehdään kyllä myös housut. Ja otetaan vielä, että me saadaan miekka. Ja sit lähdetään seikkailulle. Koska se on tärkeää, että päästä seikkailulle. Toisaalta. Kun miettii nyt, niin mä haluaisin myös tuota tehdä taloa ja kaikkea, joten nyt odotellaan pieni hetki. Mä just totesin, että mä rupen tekemään meille taloa tänne pihalle. Ja riittäköhän tää, jos me tehdään tästä tänne päin, vai tehtäisikö tästä tänne päin? Toi vois olla aika hyvä paikka. Joo. Sori tästä sateesta, mä en saa sitä pois päältäkään. Mut eikä se haittaa, koska ei tää droppaa FPS nyt niin paljon. Tehän tota portaat meille tuohon. Päästään helpommin sisään. No. Elikkä... me voitais rupee... rakentelee... taloa. Joka siis alkaa sille, että me tehdään näitä muutama. ...28 voisi riittää tähän pieneksi hetkeksi. Mä en halua syödä tuota kuketsalmonia. Mun mielestä tuntuu, että sillä voi tehdä jotain joskus. Okei. Okay. Elikkä... sit me otetaan kanssa... Oakwoodia. Voitais rupea... tähän. Hei, mä haluan dirt. Dirt, I need dirt. Mulla on dirtia täällä. Okei. Okay. Elikkä muutas tehdä silleen, että me tehdään tähän tämmönen. Noin. Ja nyt me rupetaan rakentaa tähän. Tämmöstä 4 korkeata seinämää. Joko voisi jatkuu, en mä tiedä, tänne asti. Ihan väärässä kohta. Tänne asti. Oisko tää? Tää vois olla aika hyvä. Joo, tää puu on vähän tiellä. Hakataan sitä vähän pois. Sori, että täällä alkaa oikeesti näin paljon, mutta täällä sataa ja... mulla on huono kone ja mulla ei ole Optifinea. Kuten varmaan huomaatte, mulla ei viittaa. Mä oon kyllä disablannu mun viitan kumminkin Optifinessakin, joten ei sillä ole silleen väliä, että onks mulla viitta vai ei sitä enää kumminkaan. Tai on sulla Optifinea vai ei, viittaa enää kummiskaan, niin... okei, okay, eli tää voisi olla... olisiko se tähän? Mä oon tehnyt tosta yhden liian korkean varmaan. Mä teen yläkerran ehkä tähän jossain vaiheessa.
Mut sen aika ei nyt. Okei, me näköjään joudutaan rikkoa nää puut tästä. Koska miksei. Mä teen tästä noin 20 minuutin jakson tänään jo. Toi nyt riittää. Aloitellaan tosiaan talon rakentelua ja... Toivottavasti päästään sisemmin pitkällekin. Eiköhän me saada tähän loppuunkin asti tässä 20 minuutissa. Miks mä en hakenut tätä loppuun? Goddammit, mä oon hyvä tässä pelissä. Okei. Okay. Eli me voidaan avittaa tätä vähän, että tää menee rikki tässä. Mutta pointti on se, että... Mä haluisin jatkaa tätä taloa ihan niinku... mahdollisimman reunan tätä. Okei, okay, missä on spideri? Mä en tiedä, onko se yö vai päivä vai mikä on. Oh my god, missä on spideri? Se on pelottava. Ehkä se on siellä meidän luolassa. Toivottavasti se ei ole meidän talossa. Ah, kukku. Oh god! Onneks on Iron Mac. Se kuoli siihen nätisti. Mä en käy nukkumassa, koska mä haluan nähdä ne örkkimyrkyt, mitkä tulee esille, kun mä en nuku. Kukaa täällä salamoi. Syödä ruokaa äkkiä. Vitsi, noi on isoja kaloja. Mä haluun tommosen. Mä käyn äkkiä tekee bucketin. Mä haluun tommosen kalan. Koska sä näet pystyy nykyään kalastamaan näitä kaloja mukaan itselleen. Tai siis silleen. Okei, toi ukkonen loppuu seinään. Käydään hakee meille muutama ystävä tuolta järven pohjalta. Ja älkää huoliko, kyllä mä backuppasin tän maailman. Okei, okay, otetaan tästä yksi. Noin. Jos mä tökkäsen ton zombin täältä tonne järveen, niin tuleeks siitä semmonen drowning mobi. Musta tuntuu, että sit tulee semmonen. Tuu vaan tänne päin. Jombi, jombi, jombi. Mä haluun nähdä. Transforming. A zombie. Mä rupesin miettimään, että pystyyköhän näitä ottaa mukaan. Squiddy. Ei näköjään. Miksei toi drownaa, toi zombi? Mä en ymmärrä. Ei se ole vieläkään drownannu. Se on oikeastaan yllättävän pitkään tehdä. No, käydään täällä rakentaa vähän meidän taloa. Silloin väliin. Kun toi zombi on tommonen tyhmä. Niin sit me voidaan piästä se. Mut niin, pointti oli se, että mä halusin jatkaa tätä vähän tänne päin, tätä taloa. Eli tästä pitää tehdä oikeesti semmonen fiksun näköinen tästä meidän reunasta tänne rannalle. Tai eihän tää ranta oo, mutta... Kyllä tätä ystä varmaan. Aa! Siinähän se on! Ukkonen iski aika lähellä. Mä en saanut sieltä mitään. Harmi. Okei, okay, joo. Elikkä nyt me voidaan jatkaa meidän taloa vähän. Mitäs mä jatkan tätä? Mä olisin tehdä sitä vähän tänne päin myös. Tarvitaan uusi lapio. Tehdään rautalapio, koska meillä on niin paljon rautaa. Oho, jätin muuten sisäpuolella vahingossa. Elikkä... Pointti olisi semmoinen, että tekisi se aika tonne reunaan.
Elikkä rikotaan vielä tää ääreunan tästä. Vois tää sadekin pikkuhiljaa loppuun, vaikka toi on siis ihan lopussa kyllä tää sade jo, mut... Tätä voisi jatkaa tähän pidemmälle tänne päin. Nyt taas tuon akse. Tuota, ihan tänne reunaan. Tähän sama tällä. Ja tää sade ei näytä loppuvan muuta. Nyt tulee vasta yö. Ei tää meni liikaa nyt. No, harmi. Pitää katsoa vähän ympärillä. Ettei zombi mun beija tule. Tää vähän soihtuu ja soihdutaan laitetaan täältä vähän kauempaakin. Ja kyllä meikäläisellä on smooth lighting miniumilla. Sen takia tää näyttää vähän paremmalla. Noin. 2, 3, 4. Okei. Pointti nyt on se, että me tehdään ovi minne. Minne mä halutaan ovi? Mä halutaan ovi tänne. Sieltä tässä pitää tehdä semmonen. Noin. Elikkä siis tästä pitää tehdä semmonen vähän fiksumman näköinen. Mihin kohtaa ovi yleensä tulee? Katon tästä vähän tätä pois. Elikkä lasketaan 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Jättuna kahdella on 6,5. Ei kun 8,5. Olisiko tässä? Lasketaan. 1, 2, 3, 4, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okei, se meni ihan vitun väärän kohtaan. Menisikö tuo tuohon nyt? Noin. Lasketaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Joo. Nyt on hyvä. Toisaalta mulla on vähän semmonen fiilis, että mä haluisin tästä semmosen niinku tuplouvisen. Joten tehdään näin. Laitetaan tää tänne päin. Taitaa olla aika hyvä. Ja mä haluisin meidän puut tästä Dark Oak Plankeista. Mutta mä en usko, että mä löydän nyt ihan mistään läheltä. Joten me ollaan nyt hetki ilman ovia vielä. Tähän tää reuna kyllä. Valmiiksi. Mä haluisin ikkunoita. Tuolla on sändiä. Käydään hakkaa meille hiekkaa äkki. Blum blum blum. Skeletoni. Täällä on paljon mopeja. Moi mopit. Hän niin nykyään pystyy värjätä hiekkaakin. Au. Okei, nyt lagas. Nyt lagas. Wow. Uusi mapin osa ei oikein rendaa nyt. Ei kai se haittaa. Siihen ne ui. Maan pinnalla. Onks
onks se niinku vedessä nyt poot? Ai. Jatketaan kiveen hakkuuta. Ei kun siis sandin jakan. Ihan sama. Mitä väliä. Mitä? Mä käyn. Koska noinhan voi vain käydä. Ja siinä oli hiekka. Mitä vitsiä? Kattokaa. Okei, jatketaan tästä. Nyt zombit ja kaikki muut mobit on onneksi sen verran kaukaa, että niitä ei tarvitse pysäytellä kauheasti. Ei tänne päin varmaan tuu. Toivotaan taas skeletonista. Okei, mä oon aika pirun lovi, miksi mä en oo syönyt? Vaihdetaan toi tuolta tohon. Me syödään nyt äkkiä. Miksi mä en blokkaile noita arroveita, mulla on kilpi? Se auttaisi aika paljon. Blum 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 blum. Okei, onneksi tää kilpi kestää jonkin verran jopa. Joten se ei oo niin vakava, että se osuu siihen. Okei, nyt toi rauhoittu toi ihme juttu, mikä se on? Toi sade. Nyt on vaan rauhallinen yö. Okei, mites me tehtäis tää silleen fiksun näköisesti? Että tässä semmonen tylsä. Voisin jatkaa tätä tälleen. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Noin. Sitten tähän tulisi semmonen tukipilari taas. Näyttäisikö tää joltain fiksulta? Sitten tähän voisi tehdä vaikka niinku ikkunan. Josta näkee tohon. Yksi, kaksi, kolme. Sitten tähän vaan. Kiveä. Toi ei näytäisi tyhmälle, mutta mä kelasin, että noin voisi heittää toisin päin. Niinku, et se ikkuna tulee tälle puolelle, koska sit tässä näkee puun. Mä kyllä tiiin. Pyritään ehkä noin päin nyt tästä. Voi perkele, mä pelästyin. Oh my god, tää on nopee. Vitsi. Mä pelästyn ihan oikeesti. Mä niinku oikeesti varmaan paskan sen housuun just. Ja sit yksi, kaksi. Loppuu puu kesken, mut jatketaan tää. Tällain. Joo, sit tuli oikein pituna. Ja sit tästä rikotaan tää. Pystyisköhän tää decraftaa tälle? Eiku hetken tosta. Vitsi mä oon huono. Tässä pelissä. Mä menisin hakkaa ton pois just. Goddammit. Mä oon niin huono. Nyt tulee 16 minuuttia kuvattu plus pari pientä katkostakin. Joten, joo, kuvaa ehkä sen 25 minuuttia tyyliin tätä ja leikkele sitten turhat pienet kohdat pois. Laitan nyt tämmöset grassirappuset. Ja joo, kyllä mä teen tähän tota toisenkin kerroksen sitten. Mut hei, seuraava yö tulee ole aika mielenkiintoinen, koska musta tuntuu, että silloin tulee nyt leijuolioita. Joten, jes. Tarvitaan lisää kopleja. No, käydään täällä vähän mainailee. Täällä on aloittelua hyvin paljon. Ollaan tehty nyt tässä. Pitäis käydä täällä meidän mainissa. Ja hakkaa vaikka tää pikki loppuun tästä ja käydä tekee uusi hakkaa sitäkin vähän. Mut mä jatkan ihan just. Okei. Me ollaan backkii tässä vihdoin ja viimein sain
hakattua kiveä jonkin verran. Ja meillä on tässä pieni projekti edelleen meneillään, joka on siis talo. Ja joo, te tiedätte varmaan, mutta mulla tuli vähän semmonen pieni blackoutti tossa. Et mitä vittu mä teen. Mut joo. Ja sitten voitais tehdä vähän lisää tota mossistoneen. Eikö stone bricksei, mitä mä teen? Oh my god, mä oon hyvä tässä pelissä. Mä oon niin hyvä. Mikälaisit mä käyttäisin stoneekin johonkin? Joten ehkä nää vois silleen tehdä stonesta. Joten heittäis kiveä sulamaan. Me ollaan saatu niitä sandeidit jonkin verran pois sieltä. Rikotas nää tästä. Pika. Okei, eli tosiaan siis ollaan nyt saatu tässä vähän tehtyä lasiakin meille. Joten me voitaisiin nyt tehdä ikkunat tähän ja heittää crafting table jonnekin tänne. Koska mä haluan crafting tablein myös ulos. Tai tänne silleen fiksusti. Goddammit. Mä unohdin mun lasit tänne. Näin ne tehdään. Muistin vielä. Hyvä muisti mulle. Siitä yksi. Siitä toinen. Elikkä tää näyttää ihan kivalle mun mielestä. Joo. Se voisi olla ton näköinen. Fiksulle mun mielestä. Joo. Mitäs sitten? Tehdään tästä muutama stone bricksi vielä. 16. Eikö tuu riittää, mut... Oho. Goddammit. Se on hyvä. Tehdään tää runko nyt loppuun tästä tälle talolle ja... Sitten voidaan sanoa heipat, Löllökrafti, me nähdään seuraavassa survivideossa. Eli tosiaan kiitos, voi vittu nyt oikeasti, 2 minuuttia. Kiitos tosiaan kaikille, ketkä on katsonut tämän videon. Jos yhtään tykkäsitte, heittäkää peukut ylöspäin. Ja jos jäi jotain kysyttävää, niin kysykää tosiaan kommenteissa, mä vastailen siellä kommentteihin aika useasti. Mietin, että tää voisi olla kyllä niinku koplestuneen tää seinä. Ihan vaan koska jolo. Tää voisi näyttää tältä. Tai sit niinku vähän hajotellen vaikka niinku smoothstonea. Tehän niin, että mä heitän pari smoothstonea tänne. Tälleen hyvässä hienossa salmiakkikuviossa, joka ei koskaan petä. No vittu, ei sen pitänyt mennä tonne. Tule pois sieltä. Jee, se näyttää ihan nätille. Ja sitten tähän ylös tulee stone brickseistä loppuun tämä. Mutta tosiaan kiitos kun katsoitte tämän videon. Jos te tykkäsitte, heittäkää tosiaan tykkäys, tilatkaa kanava. Ja en mä tiedä. Me nähdään varmaan seuraavassa videossa. Joten se olisi siihen asti. Ciao!